Tämmönen. Tervetuloa Gimaran aamukahville. Laitetaan päivän teema menemään. Mennään päivän teemaan. Eli tänään puhutaan vähän alkoholista ja siihen liittyvistä asioista ja mitä voi sanoa ja miten. Hamsa, käytätkö sä alkoholia? Tai käytät sä alkoholia? Joo, vähän, mutta juuri nyt en käy, koska... Joo. Koska mulla on diabetes, että ei saa juo paljon. Joo. Just. Mm. Justiina, käytät sä alkoholia? Joskus, joo. Entäs juo? Mä käytän kaikkia. Mä syön lihaa, käytän alkoholia. Kaikki, joka on epäterveellistä. Joo. Onko sulla epäterveelliset elämäntavat? En sanoisi. Joo. Mutta en tiedä. Minä olen kaikkia syöjä ja kaikkia juoja. Joo. Syön ja juon kaikkea. Joo. Entäs juon? Joo. Käytätkö sä alkoholia? Ennen kuin olen raskaana, yleensä kun syömme pihvi jo ystäväni kanssa, juoen punaviini samaaikaisesti jo. Joo. Joo. Ja nyt, koska olen raskaana, kaikki alkoholi on kielletty. Joo. Tuossa oli muutama esimerkki, miten voi vastata. Teillä oli hyviä vastauksia. En käytä. En käytä. Mun uskonto kieltää sen. Mä olen ollut jo 10 vuotta raitis. Raitis tarkoittaa, että sanoo kaikille alkoholille ei. Ja se, jos joku on raitis, niin täytyy olla vähän pitempi aika. Et ei käytä ollenkaan. Ja hänellä oli 10 vuotta. En ole koskaan juonut alkoholia. Tarkoittaa, että ei ole edes maistanut, en ole juonut. Joo, mä käytän joskus. Joo, lähinnä olutta ja viiniä. Lähinnä. Tavallisesti olutta ja viiniä, eli ei mitään niin vahvaa alkoholia. Mä käytän alkoholia kohtuudella. Kohtuus, kohtuudella. Eli en tosi paljon. Mutta käytän joskus vähän, mutta ei ongelmaksi asti. Ei niin, että siitä tulisi ongelma. Aina kun menen juhlimaan, jollain ihmisillä se alkoholi ja juhliminen kuuluu yhteen. Joo, vähän liikaa. Mitä se tarkoittaa se liikaa tai liian paljon? Liikaa, liian paljon. Joo, joka päivä tulla humalaan, se on liikaa. Kyllä, se on liikaa, joo. Et niin paljon, että se on jo sinulle siitä tulee ongelma. No sitten. Otatko lasillisen? Voinko mä tarjota sulle? Tuossa on muutamia vastausehdotuksia. Ei kiitos, mä en juo. En tällä kertaa. Ehkä joskus toisella kerralla. Mitä tarkoittaa, anteeksi jo? Joo. Lasillinen. Joo. Lasi. Mm-hmm. Joo, otatko yhden lasin jotakin? Otatko lasillisen olutta? Aha. Otatko lasillisen viiniä? Okay. Joo, eli se tulee ihan lasisanasta, että yksi lasi. Joo, voisin ottaa.
Kyllä, kiitos. Okei, mutta mä tarjoan seuraavat. Mitä se oli se tarjota? Mä tarjoan. Maksaa. Joo. Tarjota ja maksaa on sama asia. Joo. No sitten mennään taas vähän eteenpäin. Mä otin yhden saunakaljan saunan jälkeen. Hamsa, onks tuttu juttu saunakalja? Saunakalja. Mitä tarkoittaa saunakalja? Onks tuttu sauna olut? Aa, kalja, okei, okay, joo. Joo. Minä en tykkää, koska minä en tiedä tämä juttu. Joo. Kuten se on kuuma ja olut on vähän, ei ole kiva. Niin, ei ole hyvä yhdistelmä. Joo. Hamsa, sä et juo saunakaljaa. En. Joo. En koskaan. Joo. Suomalaiset aika monet ottaa saunan jälkeen, haluaa juoda jotain kylmää ja ottaa yhden saunakaljan. Aha. Sitten on toinen lause. Joskus mä juon lasillisen ruoan kanssa. Juhan, nyt oli uusi sana. Muistatko? Joo. Joo. Joskus mä juon yhden lasin jotakin alkoholijuomaa ruoan kanssa. Joo. No sitten on tämmöisiä verbejä kuin ryypätä, kännätä, dokata. Ne on puhekielen. Puheessa käytetään tosi paljon näitä sanoja. Eilen me ryypättiin kaverien kanssa. Mä kännäsin pari kertaa kunnolla viime kesänä. Lähetkö dokaamaan? Ymmärrätkö lauseet? Ja onko tämä normaalinen kysymys, lähetkö dokaamaan mun kanssa? No joo, se kuuluu puhekieleen ja ehkä se kuuluu vähän nuoremmille ihmisille. Nuoret ihmiset käyttää sitä dokata-sanaa ja ehkä vielä Helsingin seudulla enemmän käytetään sitä. Joo. Se tarkoittaa, anteeksi jo. Joo. Se tarkoittaa menen juomaan tai. Joo. Ja ei vaan yksi lasillinen, ei vaan yksi joku pieni drinkki, vaan se tarkoittaa sitten, että juodaan aika paljon. Okay. Joo. Hän on humalassa, hän on ihan kännissä. Elena, mitä se tarkoittaa humalassa tai kännissä? Paljon alkoholia. Joo, hän on juonut. Hän juo paljon alkoholia. Hän joi ja nyt hän on ihan humalassa. Kyllä. Hän on kännissä. Joo. Elena, näetkö usein Suomessa ihmisiä, jotka on humalassa tai kännissä? Kyllä, koska minä lähellä baarissa. Okei, sä asut baarin lähellä, niin silloin siellä usein näkee niitä ihmisiä. Ja pieni kauppa. Joo, kyllä. Paljon. Joo. No, joku on sammunut bussiin. Tuosta kuvasta saat pienen idean, mitä se tarkoittaa. Eli he istuu bussissa ja täällä on yksi mies, joka on sammunut bussiin. Juan, miten se voisi selittää? Mä ylittiin. Onko se tarkoittaa, että hän on todella humalassa ja hän jo unohti pysäköintää tai jo lähteä pois? Ja. Joo, niin just, eli jäi vaan sinne bussiin. Joo. Ja vähän niin kuin nukahti sen takia, että on juonut niin paljon alkoholia. Joo. Aamulla hänellä oli kamala krapula. Justiina. Miten joo, se tarkoittaa, että hän joi eilen tosi paljon, hän oli humalassa ja nyt
Hänellä on ongelmat. Joo. Kipeä. Kyllä. Kipeä. Tuossa kuvassa voisi olla hän raukka. Voi parka, voi raukka. Hänellä on kamala krapula. Kamala on vielä niin kuin iso, tosi vaikea krapula. Seuraavana aamuna. Taas noi tekstit tuolta pois. Poliisilla on aamulla ratsia. He puhalluttavat autoilijoita. Helena, mitäs täällä tapahtuu, jos sä katot kuvaa? No, jos on poliisi pysähtyy autolla ja kysyy ihmisiä puhaltaa. Joo. Onko alkoholia jo? Joo. Millilitri eli millidoli? Kuinka monta? Joo. Promille. Promille. Kyllä. Promille. Eli täällä näin poliisilla on ratsia. Joo. Ja se oli täällä kuvassa. Et ihan oikein Elena sanoi, että poliisi pysäyttää niitä autoja kadulla ja he haluaa tietää, että kuinka monta promillea on. Eli onko käyttänyt alkoholia. Puhalluttaa siinä toisessa kuvassa. Tämä mies puhaltaa, mutta se mitä se poliisi tekee, niin se poliisi puhalluttaa. Eli antaa alkometrin ja sanoo, että pitkä kyllä. Puhallus. Joo, kyllä. Pois autosta. Kyllä. Joo. No, sitten täytyy nousta pois autosta, jos on ongelma. Eli sitten jos on tämmöinen rattijuopumus ja ihminen, joka on juonut alkoholia liikaa ja lähtee ajamaan, eli lähtee rattiin, niin hän on rattijuoppo. Ratsiassa löytyi kaksi rattijuoppoa ja heille tuli pitkä ajokielto. Pitkä ajokielto. Hamsa, ajokielto. Mitä se tarkoittaa? Ajokielto. Hmm. Heille tuli pitkä ajokielto. Kuinka? Kaksi rattijuoppoa. Ja niille kahdelle ihmiselle tuli pitkä ajokielto. Mitä tarkoittaa rattijuopuja? Ratti on autossa, eli jos sä ajat autoa, mutta sä olet humalassa. Olet juonut alkoholia. Joo. Mitä siis? Niin sitten poliisi sanoo, että okei, pois autosta ja tulee pitkä ajokielto. Sakko. Tarkoitatko sakko? Voi tulla sakko, mutta ajokielto on vähän eri asia. Ajokielto. Sitten ei saa ajaa. Joo. Voi olla, että ajokortti otetaan ja laitetaan vähäksi aikaa pois. Joo. Joskus sanotaan niin puhekielessä, että se ajokortti menee hyllylle. Ajokortti menee hyllylle, eli et saa ottaa ajokorttia, etkä voi ajaa autolla. On hyvä sana. Joo. Ajokielto. Ei saa ajaa. Ihan oikein, Hamsa. Kolme henkilöä tappeli humalassa torilla. Ihmiset on humalassa ja sitten helposti alkaa riita ja he tappelivat humalassa torilla. Hänellä on alkoholiongelma. Alkoholiongelma. Eli alkoholi on hänelle ongelma. Juo paljon. Eikä voi ehkä lopettaa. Naapurini on alkoholisti. Tähän loppuun voi viisaiksi sanoiksi kertoa, että alkoholi aiheuttaa Suomessa paljon terveydellisiä, eli terveysongelmia, ja sitten myös yhteiskuntaan ongelmia. Kyllä. Anteeksi, opettaja. Mitä? Joo. Voinko näyttää tätä sivua? Joo, mä näytän vielä.
Noin. Mitä alkoholisti tarkoittaa? Kuka osaisi selittää, mikä se on se alkoholisti? Sanoa Elena. Koska meidän naapurini alkoholisti. Mitä se tarkoittaa, Elena, alkoholisti? No, koko ajan juo. Tai kiiltä, miksi alkoholisti? Minä ymmärrän, mitä niin tarvitsee sanoa. Joo, ihan oikein Elena sanoit, että alkoholisti on ihminen, joka juo koko ajan paljon. Kyllä. Joo, eli juo alkoholia koko ajan paljon. Joo. Tarvitsee sairaus. Joo, niin just se on, voi sanoa Elena, että se on sairaus. Kyllä. On tosi vaikea lopettaa, jos on riippuvainen siitä alkoholista ja juo sitä tosi paljon. Eli juon vähän sama asia. Hänellä on alkoholiongelma. Hän on alkoholisti. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos kaikille. Kiitos. Nähdään ensi torstaina aamukahvilla samaan aikaan. Joo. Moi moi. Thank you.